kuin tässä Nico Rosberg. Mercedeksellä ei ollut talvitesteissä mitään hinkua ajalla nopeita kierrosaikoja. Ja kun sitten osuu ja ensimmäinen seinään osunut kuljettaja tällä kaudella Nico Rosberg. Ja tämä on nyt se, mistä tuossa aiemmin sanoin, se tuho, josta nyt ilmeisesti ei tullut kovin isoa tuhoa Nico Rosbergin kohdalla tuohon autoon. Se on ihan hiuskarvavarassa koko ajan. Ja nyt kuitenkin ollaan välikelin renkaalla liikenteessä. Etusiipi osittain auton alla. Toivon mukaan Niko pääsee sieltä nyt itse tuomaan tuon auton varikolle saakka. Tuo on nimittäin ihan nyt sillä hilkulla, että tuo siipi kääntyy kokonaan tuonne auton alle. Vettel toteaa tilanteen. Varoittava esimerkki. Kyllä. Kohta varmaan saadaan uusinta näyttöä siitä, että kyllä, mitä siinä tapahtui, mutta eihän siinä nyt ole kahta sanaa muuta kuin, että auto lähti vaan alta. Osittain tuolla auton alla ja tuossa nyt näyttäisi. Tästä äkkiä katsottuna, että ei mennyt kuin tuo etusiipi vaihtoon. Ja toki renkaat on varmaan vähän kyseenalaisessa kunnossa, jos tuo etusiipi tuonne hankaa saatika, jos siellä on muuta terävää hiilikuitua, joka tekee sitten sinne pieniä viiltoja. Siipi irti, pieni kosketus seinään. Niko pääsee sieltä kuitenkin auton tuomaan. Yllättävän niin kuin vähän meni kuitenkin tuosta. Kyllä se mun mielestä osui siihen niin kuin yllättävän kovaa töytäsi ja sitten ei kuitenkaan mene kuin etusiipi. Että ei mennyt edes fillarit vinoon, niin siinä kävi ihan hyvä munkki. Osui oikeassa kulmassa. Christian Torger Wolf, eli tuttavallisemmin Toto Wolf. Okay, Nico, pull over please, pull over, stop, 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 pull over. Eipä pääse Niko varikolle saakka, vaan hänet pyydetään pysähtymään. Ja tuossa nähtiin heti, kun hän tuli sinne nurmikon puolelle, se siipi, joka melkein jo irti oli, sitten kääntyy sinne alle. Ja näin päättyy nyt sitten Niko Rosbergin harjoitus tähän. Tässä tulee tilanne uudestaan. Se lähtee vain irti. Kyllä aika kova. Tosi nätisti jotenkin slaidas tuosta viuku hienosti tuosta. Jos ei tullut niin kuin kohti suoraan se energia tuota seinää, vaan vähän sivusuun, vähän niin kuin myötäisesti. Joo. Kuitenkin toi. Ripustuksissa lienee vähän jotain korjattavaa etusiipi vaihtoon. Ja sitten sinne jää, niin kuin tosta hyvin näkyy, niin aika isoa hiilikuidun palasta sinne aika lailla keskelle ajolinjaa, sanoisin tuon äskeisen kuvan perusteella. Tässä vielä Nikon silmin tuo tilanne. Kädet irti ratista, ammattimiehen tapaa hyvissä ajoin, ettei käy huonommin. Kuski on ehjänä, auto on pieniä vaurioita ja vammat, kenties vakavimmat, enemmän siellä henkisellä puolella.